kuvattiin poikien kanssa tappeluvideoa, saat kyllä maksaa tästä juttua. Ja se piti mukamassa saada sillain kerrasta putkeen. Ei se ihan mennyt niin kuin suunniteltiin. Ja tässä teille vähän sitten sellaista mielikuvaa, taikka siis näkymää siitä, että mitenkä se niin kuin meni. Ja ei herkille katsojille, vaikkakin kaikki mitä kuvassa näkyy ei ehkä ole ihan niin rajua kuin miltä se näyttää. Yritän tässä tosiaan kuvata videoa noitten kanssa. Ei yritä. No. Täytyy todeta, että noiden pienten videoiden tekemiseen saattaa joskus mennä vähän pidempi aika.